Morjesta. Meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa mun kanavalle. Mennään ensimmäisen ajassa vähän taas. Aikoinaan mä julkaisin ensimmäisiä Flight Simulator X-videoita, joka oli täyttä rämpimistä ja jotenkuten ilmassa pysymistä ja mitään hajua lentämisestä ei ollut. Eikä ole tosin vielä nykypäivänäkään. Mutta mä muistan ne ensimmäisiä kommentteja, mitä sinne tuli, että pelaa DCS. Kokeile pelata DCS. Okei, mä myönnän. Ikinä ei video tullut, mutta mä kokeilin. Ja totesin, tää on todella kaukana Ace Combatista, tää on todella kaukana Flight Simulator X:stä ja tää on ihan liian vaikea. Siitä päivästä lähtien mulle on tullut semmonen niin kuin jännä takapajunen pervous siihen, että mä haluan oppia pelaamaan tätä peliä. Mä olen nyt tässä niin kuin tavallaan ilman nauhoittamatta pelannut ja harjoitellut ja oppinut vähän jotain, en paljon mitään, mutta kuitenkin vähän jotain. Digital Combat Simulator on peli, joka on kyseessä. Ja se on niin kuin tunnettu siitä, että se on äärettömän yksityiskohtainen lentosimulaatio. Siis mä puhun ihan oikeasti siitä, että puhutaan äärettömän yksityiskohtaisesta pelistä. Jokainen ohjaamo jokaisessa koneessa on todella yksityiskohtaisesti. Jokainen vipu, nappi, kytkin toimii just niin kuin oikeassa koneessa. Käynnistysjärjestys pitää olla oikea, muuten jotkut tietyt asiat ei välttämättä toimi. Tää ei oo heikko hermosinne. Tää on epäonnistumista epäonnistumisen jälkeen. Ja sen jälkeen epäonnistumista. Wow, okei. Eiköhän me kanssa ruveta laittaa tästä pikkuhiljaa konetta käyntiin. Käydään semmoisella pikaisella lennolla vaan. Semmoisella ihan muuten vaan lennolla. Tosta vähän enkin, että startataan. Sitten sillä aikaa voidaan tuotosta nollata. Noin. Tai tasapainottaa. Ei saakeli. Soundit on kyllä natsaa niinku ihan täysin. Siis tää on niinku aivan käsittämättömän upeeta hommaa, että siis niinku aivan jotain mieletöntä. Sit noin, nyt on kierrokset yli 20, niin voidaan laittaa sillain niinku käyntiin. Kaasu pois, ettei käy mitään vahinkoa. Sitten pannaan radio päälle IFF:stä normaaliksi. Pannaan varoittimet päälle. Nuo päälle. Vaihdetaan toi bypassille. Sitten seuraavaksi laitetaan täältä store headsia MDF. Nämä päälle. Näin. Ja sit siinä rupiakin olemaan. Siellä on nyt INS on niinku pitää odottaa se, että se laskee tonne 10 tai tulee rediksi. Rediksi, niin sit voidaan vaihtaa sen muotoa. Istuin kiinni. Ja sit voidaan vähän valaistusta säätää täällä sisällä. Noin 64 mennään. Joo, mä oon tosiaan tähän peliin ihastunut niinku ihan täysin. Tää on ollut mulle semmonen tosi haasteellinen peli oppia, ja mä epäilen, että ei ole sellaista ihmistä, joka voi sanoa, että tää on niinku helppo. Tää ei oo varmasti semmosellekaan helppo, joka niinku oikeesti ymmärtää lentokoneista jotain ja hävittäjistä jotain, että siis tää on luultavasti myöskin semmoselle omalla tavallaan haastava. Se mikä tästä pelistä tekee ihan järkyttävän mahtavan on se, että kaikki niinku tietokoneet, mitä tää kone pitää niinku sisällään, tietokoneita,
niin kaikki on niinku todella, todella niinku hyvin mallinnettu, ja tää on niinku täynnä semmosia erilaisia niinku systeemeitä, mitä sun pitää opetella käyttämään. Ja se on omalla tavallaan niinku, se on helvetin kiehtovaa. Ja sitten taas vaikeeta. Voitko nyt ottaa sen? Ei, mitä sä nyt teet? Listi tuolta RCM. Ai niin, ei se RCM suostu laittaankaan, koska ei ole päällä toi homma. Mä päädyin Viper 16 sitä varten, että siis Viper vaikuttaa koneelle, joka on niin kuin erittäin niin kuin, tai ehkä nyt sillain voisiko sanoa, että helpommin opittava kuin mitä mulla oli F18 niin joskus testissä, ja se oli vaikeeta. Niitä 16 ehkä tuntuu omalla tavallaan helpommalta, tai no, mä tiedän sitä sanoa. Mikähän tässä ei ole helppoa, siis kaikkihan on todella vaikeeta. Että siis... Niin kuin mikään ei tule tässä niin kuin kellokaulassa ja helposti ja näin. Että siis kaikki on niin kuin tosi vaikeeta. Vaikeeta opetella. Mutta meillä rupeaa olemaan nyt kone sillä lailla, että saadaan laittaa tosta kuomu päälle ja lukko kiinni. Rupeaa olemaan kone sillä lailla niinku omalla tavallaan niinku voisko sanoa, että valmiina. Näin. Elikkä sit me voitais suota lähteen pikkuhiljaa pyytää ATC:ltä lupaa tota niin, että saadaan ensinnäkin laittaa käyntiin. Joka nyt ei ole se juttu, vaan... Okei, kysytäänpäs vähän runwayta. Sitten vapautetaan myöskin etupyörät, pystytään kääntymään. Runway 31 on luultavasti tuolla, mistä suunnasta muutkin lähtee. Lähdetään sieltä sitten eteenpäin. Mennään kans muitten perässä ja käydään ihan vaan kiertämässä tässä. Mä en nyt tähän mitään taisteluharjoitusta ota, koska se on vaikeeta. Mun täytyy sanoa, että siinä pitää osata niin monta eri asiaa yhtä aikaa. Pitää osata lentää koneella, pitää osata etsiä viholliset ja tutkasta, ja pitää osata lukita kohteet ja pitää osata lukea tilanteita. Pitää osata väistää ohjuksia. Siis niinku se, että tää on oikeesti todella vaikee oppia lyhyessä ajassa. Tää vaatii oikeesti tosi pitkän. Tää vaatii sitkeen. Mutta kun itelläkin on vähän semmoinen, että selkäranka ruveta opettelemaan uusia pelejä on semmoinen niinku vesijohtoletku, että ei niinku jaksa. Ei jaksa vain käyttää aikaa, mutta tää on kiehtova. Mä muistan silloin aikoinaansa, kun te paljon puhuitte silloin, kun mä tein ensimmäisiä Flight Simulator X-videoita, että pelaa DCS. Okei, mä myönnän. Mä latasin DCS. Mä kokein. Pelissä oli silloin saatavilla ja on edelleenkin saatavilla, siis pelihän on ilmainen. Mutta lentokoneet on moduuleja, jotka maksavat eriksensä. Ja ilmaisen pelin mukana tulee venäläinen SU-25 hävittäjä, joka... Oh boy. Mä en voi sanoin kuvailla, miten vaikeeta se on. Ja varsinkin SU-25 ja varsinkin se, että se on venäläinen, niin tämmöselle länsimaalaiselle kyrillisten akkosten lukeminen on tosi hankalaa. Ja vaikka siihen saakin laitettua myöskin englanninkielisen kokpitin tavallaan niin kuin modina tai semmoisen kuvana, niin
se ei siltikään käännä kaikkia. Se ei muokkaa sen koneen niin kuin tavallaan toimintoja siitä, että siis se on erittäin hankala oppia. No niin, antakaas mulle nousta. Kiitos. Niin. Tää on siis todella kiehtova, kun tässä oppii. Tässä oppii pala kerralla, tässä oppii vähän kerralla. Tälle pitää jaksaa antaa mahdollisuus ja sillä lailla, jotta siis siinä ei paljon auta muuta kuin vaan opetella pelaamaan. Tää on, mutta sitten kun tässä oppii jotain, niin se tavallaan se kiitos, mitä tästä saa, niin se on ihan käsittämättömän kova. Tästä saa niin paljon irti tästä pelistä, kun tässä oppii jotain. Ja munhan täytyy sanoa heti niin kuin alkaa päälle nyt, jotta tää Viperilla opiskelukin olisi jäänyt multa tekemättä, ellen mä olisi saanut apua DCS Finlandista sieltä Bamsen Viper-kerho ilmoittautuu opettamaan mua, ja siinä käytiin ihan vain lentelemässä, ja lähinnä se, että tämä navigointi oli mulle niinku todella hankala, vaikka sitten loppujen lopuksi tämä navigointihan oli sairaan yksinkertainen, siis yksinkertaisempia asioita, mitä pelissä vaan voi olla, oli navigointi. Mutta se jotenkin silloin aluksi tuntui siltä, että mä en halua, siis tää on niinku liian vaikeeta. Mutta niinku nyt esimerkiksi näkyy, hudissa näkyy tuolla piste tai tommonen timantti, niin se on meidän ensimmäinen waypointti. Ja me mennään sinne ja sen jälkeen me vaihdetaan vain seuraavaan waypointtiin. Laskeutuminenhan pelissä on, oh boy, se on hankalaa. Se on vaikeeta. Se ei ole ihan niin semmoinen, sanottaisiko yksinkertainen asia, mitä esimerkiksi tuossa Flight Simulatorissa. Flight Simulatorissa sä saat kyllä koneen maahan niin kuin aika sillai mukavasti, mutta tässä se on vähän erilainen. Tässä on kone on huomattavasti pienempi ja sen maahan saaminen on niin kuin huomattavasti erilaisempaa mitä Flight Simulatorissa. Että tää vaatii niin kuin oikeasti kovaa treeniä. Ja niin kuin nytkin mä en todellakaan lupaa sitä, että mä pääsen tällä koneella maahan. Se on niin kuin, tai kyllä mä sen lupaan, että mä maahan pääsen, mutta sitä, että missä muodossa tää tulee maahan, niin sitä mä en pysty lupaamaan kellekään. Että mä epäilen, että tää kone tulee maahan tulipallona, mutta toivon, että ei tulisi tulipallona. Mutta minulla on semmoinen vahva epäilys, että saattaa tulla tulipallona. Mutta tosiaan se, että mä silloin aikoinansa, kun mä rupesin lentämään täällä niin kuin YouTuben puolella ja rupesin tekemään niitä lentovideoita Microsoft Flight Simulatorista, niin joo, mä nautin. Flight Simulatorista. Mun mielestä Flight Simulator X oli niin kuin todella hyvä peli. Se oli mukava. Siinä jotenkin niin kuin kaikki asiat vain niin kuin täsmäsi, ja se oli tosi mukava niin kuin pelata. Tuli uusi Flight Simulator 2020. Niin mulle jotenkin koko ajatus niin kuin koko Flight Simulatorista ja sen pelaamisen into katosi täysin, koska se tuntuu Flight Simulator X:ään verrattuna jotenkin niin järkyttävän arkademaiselta ja semmoiselta niin kuin en tiedä, en osaa sanoa. Siinä oli ainakin, mun täytyy sanoa, että silloin kun mä oon viimeksi tehnyt niitä Antonov-laskeutumisia, sen jälkeen mä en oo pelannut. Ja silloin mä meinasin, että mä rupeen tekemään semmoista niinku career-hommaa, semmoista urahommaa semmoisella edellisellä klientilla, että mä rupeen tekemään siitä niinku videosarjaa, mutta mua
mun ärsytys nousi aivan suunnattomaksi siinä kohtaa, kun se ATC ei ollutkaan toimiva. ATC ei toimi niin kuin, tai toiminut ainakaan silloin tuossa uudessa niin kuin mitenkään. Siellä se muokkasi välillä äänet joksikin lasten ääneksi ja sitten sitä tuli sellaista satua, mitä voi odottaa lapsilta. Että se, niin kuin, se meni tavallaansa ihan hutiin koko homma. Ja mä en niin kuin nauttinut sen pelin pelaamisesta niin kuin juuri millään tavalla. Mun mielestä se oli niin kuin, se oli sitä pelistä, mitä odotti, niin tuli huono. Flight Simulator X:ssä oli se hyvä, että jos sä jouduit esimerkiksi, jos sä menit vahingossa hukkaan ja näin, niin sä pystyit ottaa niin kuin lennonjohtotornin yhteyttä kysymään, missä mikä sun sijainti on, missä on lentokenttä, mihin suuntaan mä meen. Niin se opasti sut, jos sä jaksoit sen kanssa vain keskustella sen ATC:n kanssa, niin se opasti sua niin kauan, että sulla oli kiitotie edessä. Niin kuin sillä lailla, että siis se oli ihan käsittämättömän niin kuin hyvä siinä. Ja sitten kun tuli tää uusi, niin tää uusi oli niin kuin jotain aivan muuta. Se mä en tiedä, pelaako sinä vielä tänä päivänäkään ATC sillä lailla fiksusti vai ei. Ja sitten tää toinen, mistä mä koin suurta ärtymystä, oli se, että totta kai kun peliin laitetaan multiplayer, niin sä haluat pelata multiplayerina. Mutta kun se multiplayer tuntui olevan niin kuin aivan täyttä sotkua siinä pelissä, se tuntui siltä, että siinä ei niin kuin ole tavallaan mitään hauskaa. Mihin tahansa kentälle menet, niin sinne spavnaa 400 000 konetta, ja jos meet jollekin pikkukentälle, niin sinne spavnaa joku haluaa sinne ihan väkisin vetää jonkun jumalattoman Boeingin sinne keskelle kenttää. Ja sitten kun se on vielä semmoista, että se on semmoista ghost-pelaamista, jota sä et niin kuin voi osua niihin, eikä ne voi osua suhun, niin se jotenkin teki sitä semmoisen niin kuin, tuli semmoinen rikkinäinen tunne koko paskasta. Sitten on niin kuin tää. Tää tarjoaa taas niin kuin aivan täysin uudenlaisen mahdollisuuden opetella jotain sellaista, mikä on niin kuin käsittämättömän hankalaa. Siis todella vaikeeta ja sitten samalla kuitenkin todella palkitsevaa. Jos tässä jotain oppii ja opit lentämään, tekemään jotain, niin se on niin kuin, se on niinku parempi kuin 1000 jänistä. Se on aivan uskomattoman hienoa. Varmasti teen tästä enemmänkin videoita, mutta tänään nyt vain tämmönen pieni lentelyvideo. Kokeillaan käydä vähän, kierretään tosta toi waypointit läpi, mitä näkyykin tossa. Me ollaan nyt tällä hetkellä menossa juurikin tuonne kakkos waypointille, sit siitä kolmosen, nelosen kautta kierretään takaisin kentälle ja kokeillaan laskeutua. Mä haluan vastata myöskin semmosia asioita, että siellä on aika moni niinku kysely esimerkiksi kaikkia, että koska tulee sitä peliä ja koska tulee tätä peliä, että nyt on niinku tullut aika paljon viime aikoina mun kanavalta niinku justiin kodia ja sekä sitten GTA Onlinea. Niin mä oon todennut, että ne on semmosia pelejä, mitä mä tykkään itse pelata. Että mun on tosi vaikea niin kun My Summer Car loppu, se tää BMW-sarja, niin mä ajattelin siinä kohtaa, että nyt niin kun, että siis kun mä rupesin lopuksi jo niin kun vihaamaan sitä pelaamista tosi lujaa, koska se yhtäkkiä niin kun vaan jämähti tavallaan paikalleen se pelaaminen ja mitään ei enää niin kun ollut tavallaan tehtävissä, muuta kuin odottaa sitten, että sen suskin saa iskettyä ja saa niin kun, tavallaan sit sen kanssa hommat valmiiksi, et voi lopettaa sen pelin. Silloin tietää, että sä oot väärillä jäljillä itses kanssa, kun sä odotat, että sä saat lopettaa jonkun pelin pelaamisen. Silloin sä et vaan nauti siitä. Tällä hetkellä mä lennän tässä pilvien yläpuolella, katselen maisemista,
tonne alhaalle, ja mä nautin tästä. Vaikka tässä ei tapahdu mitään, tässä ei ole tällä hetkellä minkäänmoista tapahtumaa, muuta kuin se, että mä yritän päästä seuraavalle waypointille, mihinkä on 10 nautical mailia, jonka jälkeen mä voin vaihtaa seuraavaan waypointiin, mitä mä lähden tavoittelemaan. Niin mä nautin itse tästä aivan jumalattoman paljon. Mun mielestä tää on niinku siisteintä, mitä voi niinku ihminen housut jalassa tehdä. Ja voihan tätä lentää ilman housujakin, mulla ei oo kameraa päällä, niin teette näin, vaikka mä olisin täällä alasti. Persereikä liimautunut sen nahkatuoliin. Ei te sitä tiedä, mutta siis mä nautin tästä. Anyway, siis joka lailla. Siis tää on mun mielestä niinku aivan parasta, mitä voi tehdä. Että mä suosittelen niinku ihan oikeasti, että jos on pitkä pinna ja hermoa ja lentäminen kiinnostaa, niin tää on ehdottomasti niinku semmonen must-hankinta. Latasin tuota niin Steamista tämän pelin ja sitä en suosittele kenenkään tekevän, koska standalone on parempi. Standaloneissa on mahdollisuus kokeilla 2 viikon ajan mitä tahansa konetta ja sen jälkeen seuraava kokeilu, ilmainen kokeilu tulee niin kuin, onko se 1,5 vuoden päästä, saat kokeilla sitten seuraavaksi ilman. Okei, nyt me ollaan niin kuin 1 mailin päässä tuosta waypointista, niin me napataan siitä 3. waypointti, mikä ilmestyi meille tuonne hoodiin vasempaan yläkulmaan tuommoisella pallona, missä on risti päällä. Me lähdetään kääntämään sinne päin, ihan kaikessa rauhassa ja tota niin sillä tavalla kokeillaan päästä sinne seuraavaksi. Meillä ei tässä sillä lailla niin mikään kiirus ole, siellä menee joku tuolla alhaalla, vau. Wow. Nouseeko se ylös? Jak 52. Jäänkoneessa ei mitään tietoa. Mut joo, niin mä niinku totesin tossa, että mun on niinku pakko tehdä sellaisia asioita, mistä mä niinku nautin itse. Että niinku moni on sitä kysellyt, koska farming simulaattori. En mä tiedä. Mulla ei ole niinku minkäänmoista inspiraatiota pelata farming simulaattoria. Mä tiedän, että se on kiva peli. Joo, se on omalla tavallaan kiva peli. Ja sitä on tosi kiva pelata. Mut sitten taas se, että Farming Simulatorkin on vähän pelinä semmonen, että sä joudut koko ajan niinku miettimään sitä niinku tavallansa, että minkä moista kontenttia, minkä moista videoa sä haluat siitä tehdä. Ja sä joudut etsimään koko ajan jotain modeja, koska se pelin oma systeemi ei ole mun mielestä kauhean toimiva ja se ei ole kauhean hyvä. Ja näin. Niin sä joudut koko ajan niinku hirveesti miettimään. Sit sä keksit, että hei, mä teen tämmösen sarjan nyt, jotta mä otan tän kartan ja rupeen tekemään tähän näin jotain. Ja sit sä lataat siihen kauhealla tuskalla modeja, etit ympäri internetin maailmaa. Ja sit kun sä löydät niitä modeja, rupeet pelaamaan, ajattelet, että nyt sulla on paketti kasas, niin niistä ei toimi suurinkaan osa niistä modeista, tai suurinkaan osa, mutta niistä justiin niistä, mitä sä haluaisit käyttää, niin niistä ei toimi välttämättä mikään. Niin se on semmoinen todella, todella, todella ärsyttävä ominaisuus, mikä on Farming Simulatorissa. Ja sen takia mä en oo sitä nyt pelaillut. Mä en niinku jaksa hajottaa sen pelin kanssa päätäni. Ainut, mikä mua kiinnostaisi pelata, on Stalker. Stalker on omalla tavallaan todella, todella viihdyttävä peli. Sitä ei moni niin kuin ymmärräkään, miten hyvä se peli on. Ja monelta se peli on mennyt täysin ohitte. Niin kuin mä oon aina sanonut, että Stalker kun tuli silloin joskus, en muista minä vuonna se tuli, niin se oli aikaansa niin kuin edellä todella paljon. Todella, todella, 15 vuotta, 20 vuotta aikaansa edellä. Koska nyt vasta jengi haluaa pelata semmosia hardcore-pelejä, mikä Stalker oli jo silloin, kun se tuli. Stalker ehkä sen takia ei saanut semmoista koko kansan suosiota, vaikka tykätty peli olikin, mutta ei saanut kuitenkaan semmoista koko kansan suosiota, mitä moni muu peli sai, tai saa. Koska juurikin sen takia, että se on todella vaikea, se on niin kuin, se on hankala, se on älytön, se on niin kuin, se on niinku, että mä oon siis monta kertaa pitänyt niinku, ja mä oon sanonutkin sitä, että Stalker on niinku Escape from Tarkovin semmonen esiäiti, jos sen niin vois sanoa. Ja se on varmaan semmonen yksi kans, mitä mä ehkä voin tämän kevään aikana pelailla tuota niin, mutta se on nyt
siihen nyt en sano vielä mitään. Okei, me ollaan 2 Nautical Milesia pisteestä 3. Voidaan vaihtaa itse asiassa pisteeseen 4. Ja neloseen on 44 Nautical Milesia. Sinne on matkaa vähän enemmän. Se on jossain tuolla suunnassa. Mä en itse asiassa näe sitä. Tästä tässä on niin kova toi pilviverho, että mä en näe, mutta se on jossain tuolla. Sen pitäisi kyllä näkyä tossa mun displayssä, mutta se ei näy. Tai itse asiassa se pitäisi varmaan muuten näkyä. Tuollahan se näkyy. Joo, se on tuolla. Tänne saadaan niinku heittää ihan oikeakin mutka. Se on todella kaukana. Tuolta rupee pikkuhiljaa, en tiedä kuinka se näkyy videolla, mutta tuolta se rupee pikkuhiljaa niinku tulemaan nähtäville. Sitten toi on kans toi autopelipuoli, jolla tavallaan mä oon alun perin aloittanut tän kanavan. Pelaamalla autopelejä, koska niitä mä pelasin ennen todella paljon. Niin mua on harmittanut se tässä vuosien aikana, että kun autopeli tulee uusia autopelejä, niin ne on vähän niinku kaikki toinen toistaan huonompia. Kaikki rupeaa olemaan niin samanlaisia, elementtejä. Ja sitten toisaalta se, että vaikka niinku ajatellaan niinku, jos ajatellaan asiaa sillä tavalla, että on niinku tosi paljon niinku, että se on hienoa, kun nykyään tehdään realistisia autopelejä, niin joo, omalla tavallaan se on hienoa, kyllä. Mutta myöskin siinä on semmoinen siinä realistisissa autopeleissä, että kun kukaan ei enää yritä tehdä niinku semmoista arcade-tyylistä ajopeliä, mikä olisi oikeasti hyvä. Että enää ei tule niitä semmoisia NS-variaatioita, mikä olisi niinku oikeasti mukavia pelata ja mikä olisi hyviä pelata. Vaan tulee joko realistinen peli tai sitten tulee arcade-peli. Ja sitten kun mennään näihin realistisiin peleihin, niin niissä on jo ensinnäkin valikotkin on niin aneemisia yleensä, että se alkuvalikkokaan ei innosta pelaajaa pelaamaan. Just niin kuin mulla kävi ton uuden BRC kanssa, se alkuvalikko teki mulle jo sen, että mä en halua enää ikinä käynnistää sitä peliä. Se niinku jotenkin se oli niinku, en mä tiedä, se oli vaan jotenkin ihan kamala. Mä en vaan tykännyt. Tosiaan tuli toi Groove, niin Groove oli, mä tykkäsin, Groove oli hieno, Groove oli arcade-tyylillä tehty ajopeli, mä tykkäsin sen tosi paljon. Mut sitten siinä tuli taas se, että siinä oli niin paljon Forza-elementtejä läsnä, Forza Horizon-elementtejä läsnä, liikaa Forza-elementtejä, se taas tekee sen tylsän tunteen siitä, että kaikki pelit on samanlaisia. Okei, meillä on 2 Nautical Milesia neloselle, vaihdetaan vitoselle, vitonen pitäisi olla tuolla. Mennään vitoselle, jotta niinku se realismi on hauskaa, joo, se on kivaa, mutta sitten taas se, että kun joskus haluaisi niinku pelata jotain rentoa peliä, eikä niin, että aina pitää hampaat irvessä vääntää. Puhuu mies, joka lentää DCS:ssä tässä just ei parhaimmillaan Viperilla, mutta niinku varmasti ymmärrätte sen, mitä mä niinku tarkoitan. Elikkä me ollaan menossa waypointille 5 ja meillä on 25 nautical mileja siinä. Mä olen laskenut nyt korkeuden 8 tonnia, yritetään mennä tässä jossain 8 tonnin kupeessa sillä tavalla, jotta mennään sillä tavalla tuonne meidän waypointille. Nähdään myöskin vähän tässä samalla maisemia, että ei tarvitse tuolla mennä tuolla korkealla pilvissä. Tuosta me saadaan vähän zoomattua tosta, niin nyt on niin kuin, mä uskon, että kun me pannaan tosta sitten, käydään toi lentämässä tohon ja sen jälkeen pannaan toi viimeinen, niin se varmasti tulee aika lailla kentälle. Voitaisiin itse asiassa ottaa nopeutta jo vähän pois. Meillä on 340, niin laskee jokin 300 nopeuden. Ja tässä pelissähän on semmoinen juttu, että mä ehdottomasti suosittelen kaikille, jotka haluaa tätä kokeilla, niin on se, että joko VR tai jonkinmoinen head tracker, koska
se, että sä näppäimistöstä tai jostakin joikkarista yrität kuvaa säätää, niin se on todella vaikeeta. Sulla menee ylimääräistä aikaa siihen, koska sulle tulee ilmoitus, että joku on ampunut vaikka ohjuksen tyyliin suunnasta kello 6, niin kuinka paljon helpompi sun on niinku ruveta tsiikailemaan sitä ennemminkin tällä tavalla. Kun se, että sä rupeet kääntää jotain kameraa, se, että mistäköhän se tulis, kun sä pystyt kattoo sen suoraan näin. Okei, tuolla on ilmeisesti meidän kenttä. Tuolla mä zoomaan sinne, kyllä. Niin me pannaan nyt tästä, meillä on 3 mailia matkaa, niin pannaan waypoint 6, mikä näyttää meille, että missä se on. Ei mitään tietoa. Waypointti ei... En tiedä toimiiko. Waypoint 6 näyttää. Tuo ei olekaan välttämättä se kenttä, mistä me noustiin. Tai sitten se on. Onkohan toi se kenttä? Kyllä toi varmasti muuten on se kenttä. Kaiken järjen mukaan... Okei, okay, se ei nyt näytä sitä. Mä voin ottaa yhteyttä tuohon kentälle ja kysyä, mikä meillä se on. Vaziani. Kutasi, code 1-1. Request navigation assistance. Eikö olikohan toi? En mä muista. Tuonne mä nyt kuitenkin ajattelin laskeutua toisesta suunnasta tosin. Pitää pikkusen ottaa vauhtia. Ettei meille käy mitenkään hölmösti tässä. Tässä on vähän samanlaista havaittavissa tämän pelin kanssa kuin mitä on niinku tuon Flight Simulatorin kanssa, mutta et niinku kentälle ohjaaminen on aika semmonen huono, mutta mä en päässyt kokeilemaan vielä, että oliks toi kenttä nyt mikä? Oliko se toi? Inbound. Niin joo, mä painoin vissiin F2 äsken. Sata 310 on runwayn suunta, koska 30, runway 31, niin 310 on runwayn suunta, eli 102. Joo, kyllä se on toi, koska ne näkee mut jo sieltä. Eli 127 käännetään 310. Ja sit meidän pitäisi olla aika lailla niinku suoraa tota niin. Tai kun otetaan. Kierretään toi järvi tai mikä toi tosta on, niin kierretään se ja sit meidän pitäisi olla, kun me siitä tullaan 310 asteeseen, niin meidän pitäisi olla aika lailla kentän kanssa niin kun suorassa. Vai onko sinne kuinka pitkä? En mä tästä välttämättä ihan vielä, tai mä voin ehkä tehdä sen niin, että mä kaaran vähän täältä oikealta. Niin haluan nopeuttaa tätä laskeutumisprosessia, niin jos mä kaaran täältä ja pikkusen ja sitten toiseen suuntaan. Mulla on semmoinen vahva pelko, että tää tulee päätymään tulipallona kenttään, mutta katsotaan mitä saadaan tehtyä. Elikkä nyt käännetään 310, niin meidän pitäisi tulla silloin runwaylle 31. Kyllähän tässä on ihan hyvin niin kuin tilaa kääntyä. Näin, katokaapa, niin se on aika lailla siinä. Mennetään tosta vielä palamatkaa suoraan. Otetaan vähän korkeutta pois. Laitetaan renkaat. En tarvitse renkaita nyt ihan vielä laittaa, mutta näin, katsokaapas, 310 tulee tossa.
No nyt se näyttää itse asiassa ton pisteenkin meille, että mistä. Missä päin se on se. Toi piste nyt ehkä hieman häiritsee tätä laskeutumista, koska on tosi vaikea nähdä toi kiitotie, mutta tota niin mä uskon, että kyllä mä siihen pääsen. Vähän ostetaan nopeutta, ettei rupee kone stoolaamaan, lasketaan korkeutta. Koska meillä ei enää mikään kauhean pitkä matka oo tolle kiitotielle. Semmonen, mä en oikein nyt varma, että jos mä en kauhean paljon valehtele, niin se on varmaan joku aika sopiva laskeutumisnopeus olisi semmonen 140-160 nautical mailia. Elikkä yritetään saada nyt kone vaan tuohon niinku suurin piirtein kentän suuntaisesti. Nyt mennään itse asiassa vähän niinku landing gearit on jo. Noniin, nyt vain vakaita käsiä. Ja näin, ja sitten pitäisi pikkusen tosta saada vielä pudotettua alaspäin, ja oi, pikkusen oli siinä tuommoista tömähdystä havaittavissa, mutta kone pysyy ehjänä, renkaat pysyy ehjänä, ja kaikki niinku, noin niinku muuten pysyy ehjänä. Saatiin kone kenttään. Wow. Tää on aina yhtä siistiä, kun saatan koneen oikeasti kenttään, koska se on tässä aika haastava. Ja kone on niin pieni, ja niinku takapyörien akseliväli on Microsoft Flight Simulator -lentäjälle aivan helvetin lyhyt. Et siis, oh boy, tää on vaikea välillä. Mut näin, mehän voidaan täältä sitten päästää johonkin bunkkerin pihahan tämä kone. Mihinkähän se nyt vaan päästettäis? Täällä vissiin mitään varsinaista parkkipaikkaa, tai on täällä varmasti semmonen joku varsinainenkin parkkipaikka jossain, mutta minkä vois koneen jättää, mutta mehän voidaan se vaikka kurvata tuohon, sovitaan, että tuosta vaikka lähettiin ja tuohon kone palautellaan. Saa sitten huoltoukot lyödä sen tota niin. Sitten siitä niin kun loppuhuija. Ja sitten voidaan ottaa siitä ja laittaa parkin breikki päälle ja ruveta sammuttelemaan konetta, jos osaan sammuttaa. En ole ihan varma. Mut luulis, että kun kaikki vetää tavallaan pois siitä, mitä on tähän mennessä laittanut päälle, niin mä luulen, että silloin myöskin kone saadaan varmasti sammutettua. En oo tosi varma, mutta luulisin. Näin. Okei, meillä rupii olemaan kone siinä niinku sillä tavalla, että kone on sammutettu. Oh. Tää oli siistiä. Katokaa mä. Sieltä nousee lujaa. Vai nouseeko? Kyllä se varmaan nousee. Ei vai ei sekin laskeutu, joo. Okei. Okay. Okei, se myöskin laskeutuu toi kaveri.
Vai mitä ne tekee? Kyllä ne tossa niinku tossa... Kyllä niitten täytyy laskeutua. Näin. Mut tässä kohtaa meikäläinen kiittää kuittaa. Kiitos, että mukaan tsiikaamassa tän lentelyvideon. Mä en tiedä yhtään miten pitkä tästä tuli, mutta tästä tuli semmonen kuin tästä tuli. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi!